Hevosten elämää, osa 7. Yksi varsa on jo kasvanut aikuiseksi. Eli nää on kasvanut. Nämä kaksi on kasvanut aikuiseksi. Joo. Mutta kuitenkin. Lopettakaa tuo villitseminen. Lopeta! Sokeat ei huomaa. Oi, kuka se siinä? Onko se meidän Pertti Mäkinen vai? En tiedä. Missä sinä tänne tupsahdit? Ei me enää tarvita hevosia. Sinä voit lähteä! Ei saa paukuttaa ovea! Jinki jänkä, jinki jänkä, jinki jänkä. Täällä on taas sotkusta. Mä menen ratsastaan. Mä show. No niin, satuloidaanpa sut. Kaikki tuli. Onneksi kukaan ei ole sotkenut. Ei niin. Valmistaa. Hetkinen, se mun hevonen. Eikä. Mä lähden etsiin sitä. Huhu, onko tää ketään? Mitä sillä tuli tetsiskelemään? Mun heppa. Ei, se ole sinun heppa. Ai, se on ollut meillä. Ei se ole sinun. Etkö sä muista, että se on ollut meillä? Se ei ole sinun, se on meidän. Se on varmaan samanlainen. Ei kun ole, mä katon sitä minkälainen se on. Se on varmaan eri. Se näyttää eri. Mutta se on silti sama. No niin. Saat mennä aitaukseen. Aitauksesta ei erotella ketään. Yleensä. Ainakaan toista hevosia. Pitääpä se vetkellä jatkaa ratsastusta. Kuinka kauan sä aiot ratsastaa senkin hevosrääkkääjä? Mä oon vasta aloittanut. Jaa. Toivottavasti mun kouluratsastus saa tulla ja sen sun muut menee. Lähdetään. Moi Ronja. Ai moi.
tuli justin ratsastaja tänne. Okei, kiva. Mä ainakin ajattelin lähteä, että mä kouluun mennä harjoittelemaan kouluun. Mä olin lähteä kouluratsastustunnille. Mäkin. Mäkin oli justin lähteä. Joo. No, mennään sitten yhdessä. Joo. Koulu! Sä harrastat kouluratsastusta tai meikö sä kouluratsastusta? No, miksi sä? Meen. Sama. Mitä? Tai kyllä mä menen kuitenkin harjoittelen laukkaamista tälleen. Mäkin. Kestää vähän no. Harrastamista. En tiedä joku laukkaamista. No, et sä osannut koulua ikinä. Ai niin. No, mä menen nyt kouluun. Okei. No, vaan kävin täällä. Ouch. Ai moi sisko, mitä sä täällä teet? Harjoitteleeko sä jotakin uutta ratsastusta, nimittäin mä harjoittelen niihin niihin laukkakilpailuihin. Ja se on mieletöntä! Sama, mäkin menen sinne. Minä vastaan sinä! Joo!